Moro, mä oon Samuli. Moikka Hanna. Ja tänään otammekin täällä Ras Helsingissä selvää, paljonko kuluu kaloreita tunnin aikana, kun hypitään täysiä. Me ollaan tälle hommattu tämmöiset kivat Suunto 3 fitnesskellot ja otetaan nyt tästä, laitetaan voimisteluasetus. Meillä on kaikki asetukset kohdillaan, eli laitetaan tosta startti ja lähdetään liikkumaan. Eli 3, 2, 1. Noin, nyt lähdetään. Kuusi minuuttia kellossa ja melkein 160 syke. Mennään tsekkaa toi foam pitti seuraavaksi. Joo, mennään. Mittarissa on 10 minuuttia 50 sekkaa, mulla on nyt jo hiki. Joo, kyllä raskaa. Pakko olla pöyhän matkassa, kun menee hiki silmään, niin ei näe mitään. Okei, 20 minaa ja 305. Tavoite olisi 1000 kaloria, sitten meikä aika tyytyväinen. Tää lisätä tahtia. Hitto, mulla on vielä 32 minuuttia jäljellä. Jos nyt olisi 500 kaloria, niin mä olisin mun tavoitteessa. Mun tavoite on niinku tosiaan toi 1000 kaloria. Syke on varmaan 170 kohta. Et kyllä tässä joutuu nyt vähän kiristää tahtia, jos on jotain toi 1000 saada vielä rikki. ...524 kaloria, 25 minuuttia aikaa. Mä luulen, että mä pystyn saamaan sen 1000 kaloria kasaan. 356 kaloria. Satatoista. Mulla on syke varmaan 200 tai jotain. Mulla on vielä 12 minuuttia aikaa. Tunti täynnä. Syke 194. 192. No
Mitäs fiiliksiä Hannalla jäi tästä treenistä näin ensikertalaisena? Mulle jäi tosi hyvä fiilis. Tää on tosi hyvä tapa treenata ja hauska. Tämmösen entisenä kilpaurheilijana niin voin sanoa, että oli paljon rankempaa mitä ajattelin, että suosittelen kyllä ihan kaikille. No Samuli, minkälaiset fiilikset sulle jäi tästä meidän kalorihaasteesta? No tosiaan tavoitehan oli se 1000 kaloria, mutta 900 ylitettiin. Ja yllättävän raskasta, vaikka onkin paljon hyppinyt täällä ja muualla, niin kyllä tää oli raskaampaa mitä mä odotin. Kyllä mä tiesin, että se on raskasta, jos vetää ihan tunnin täysiä, mutta kyllä mä oon ihan tyytyväinen. No niin, nyt on tosiaan pomput pompittu ja tosiaan meidän YouTube-kanavallamme Räs Trampoliinipuisto on tulossa jatkossakin tähän aiheeseen liittyviä videoita, treenivideoita, treenivinkkejä ynnä muuta. Eli pistä meidän Räs Trampoliinipuiston YouTube-kanava tilaukseen. Ja lisäksi meidän Instagram-tilillä Räs Trampoliinipuisto, sinne tulee kans erilaisia treenivideopätkiä sitten myöhemmin. Eli käy ottaa meidän some haltuun. Eipä mitään, meikä lähtee ainakin suihkuun. Kiitoksia mielenkiinnosta ja nähdään ensi kerralla. Moro!